Mikko Hirvonen ei ollut ainoa Terasport-kuljettaja, joka ei pysynyt tiellä. Näin kaataa todennäköisesti MM-sarjan varakkain kuljettaja Khalid Al-Qassimi. Ja kameroita reitin varrella kyllä riittää. Henning Sulberg oli myös hyvässä vauhdissa. Hän oli ennen nyhipää ykköstä viidentenä. Mutta pusikko kutsuu myös Sulbergin vanhempaa veljestä. Kolmen kärki ennen Laajavuorta siis Latvala, Petter Sulberg, Ogier.